Tervetuloa tutustumaan Uniliittoon. Uniliitto järjestää unihäiriöistä kärsiville vertaistukiryhmiä. Lisäksi tarjoamme unettomuudesta kärsiville uniryhmiä, jotka perustuvat unettomuuden lääkkeettömän hoidon menetelmiin. Unihäiriöitä on erilaisia. Yleisimmät unihäiriöt ovat unettomuus, uniapnea ja levottomat jalat. Helsingin uniyhdistys on Uniliiton jäsenyhdistys, joka tarjoaa matalan kynnyksen vertaistukitoimintaa. Esimerkiksi just nämä unituvat nyt varsinkin, kun niitä tehdään verkossa, niin niihin voi osallistua kuka vaan, mistä päin tahansa Suomea. Jos sinulla on uniongelmia ja kaipaat siihen apua tai tukea, niin tule rohkeasti mukaan Uniliiton järjestämään toimintaan. Löydät siitä tietoa Uniliiton verkkosivuilta.